Muurausliike Sami Vanne käynnisti toimintansa Hausjärvellä lokakuussa 1992. Yrityksen perustaminen vaati rohkeutta, sillä samaan aikaan Suomen taloutta koetteli syvä lama. Siitä on nyt sitten 30 vuotta, kun päätettiin perustaa muurausliike. Joo, kyllä mä muistan sen ajan. Pojat oli pieniä ja aika tiukkaa oli se aloitus. Niin, ei se ihan varmaan ihan ruusulla tanssimista ollut. No niin, nyt me ollaan tässä Riihimäen vesitorilla ja tästä kaikki alkoi. Ja oltiin aika niin sanottuja aloittelijoita ja niin olihan tää meille ihan haastava kohde. Ja kun ekan kerran tonne ylös kiivettiin, niin kyllä se vähän pelotti, mutta kyllä sitten siihen tottui ja tämäkin kohde sitten valmiiksi saatiin ajallaan. Yhtiö kasvoi 1990-luvulla tasaisesti. Vielä uuden vuosituhannen alussa töitä tehtiin pääasiassa asuinrakennustyömailla, kunnes yritys sai urakoitavakseen mittavan toimistorakennuskohteen Helsingin Salmisaaressa, Varman pääkonttori. Nyt olemme täällä Salmisaaressa Varman pääkonttorilla. Tämä oli varmaan siinä 2000-luvun alkupuolella merkittävin kohde, mistä sitten tavallaan muurausliike lähti semmoiseen nousuun. Että tänne muurattiin poltettua tietä niin julkisivulle kuin väliseinille ja vielä väliseiniin tuli vielä kahimuurauksia. Yli 2 miljoonaa tietä tänne tehtiin tähän kohteeseen ja tämä kesti semmoinen 2,5 vuotta. Tähän perään sitten tehtiin tuohon taakse Teknopolis ja sitten toi urheilu-liikuntakeskus. Molemmissa kohteissa on muurattu julkisivut sekä välisenä muuraukset. Tämän jälkeen niin ruvettiin sitten muuraamaan selkeästi noita isompia toimitilakohteita niin kuin ympäri Suomea. Annettiin raamit ja mitä muuraus pitäisi sitten olla ja mitä se saa maksaa. Ja sitten löydettiin siinä semmoinen yhteinen sävel ja sitten lähdettiin toteuttaa. Ja meillä oli just tähän aikaan niin monta niin sanottua nuorempaa aloittelevaa muuraria. Ja ne löi itsensä läpi tällä työmaalla, että se nyt jäi päällimmäisenä mieleen, että tämän työmaan jälkeen tuli monta muuraria lisää. Yrityksen toiminta laajeni 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen lopulla myös maantieteellisesti. Perheen vanhin poika Toni Vanne aloitti yrityksen palveluksessa tuolloin. Hän siirtyi sittemmin toimitusjohtajaksi muurausliikkeeseen ja samalla yhtiön pääkonttori siirtyi Turkuun. Nykyisin Turun seutu ja muu länsirannikon alue on yksi yhtiön toiminnan kulmakivistä. Ja ollaan tässä Lokomon kerrostalohankealueella. 4 taloa mä oon muurannut tässä alueella näitä julkisivuja. Pääsääntöisesti aina muuraa pelkästään julkisivuja. Omat haasteensa oli, kun oli 20 pakkasta, mutta kyllä se saatiin sitten loppujen lopuksi tehtyä kaikkien lämmittimien kanssa. Lopulta saatiin valmiiksi ennen joulua, oikeastaan päivää ennen. Oli hyvä lähteä lomille. Turussa muuraustöitä on riittänyt runsaasti myös julkisten rakennusten työmailla. Nyt sitten tähän Turun kaupunginteatterin työmaalle. Tämä alettiin tekemään 2017. Tavallaan saneeraustyömaa, jossa on aina omat haasteensa. Ja tänne me tehtiin väliseinä muuraukset ja harkkomuuraukset ja tämä oli iso homma. Toiminta laajeni samoihin aikoihin mittavaksi myös Tampereella ja eteläisessä Hämeessä. Muurausurakoita on riittänyt niin sairaalatyömailla kuin myös liike-, koulu- ja urheilurakentamisessa. Tärkeä merkitys tässä kasvussa on luonnollisesti hyvillä kumppanuuksilla asiakkaiden kanssa. Olen perustanut perheyrityksen vuonna 2003. Pirkanmaalla toimiva rakennusliike ja takanamme on yksi meidän merkittävimpiä kohteita, Ratinan kauppakeskus. Alettiin tekemään sitä vuonna 2015, avajaiset 2018 ja jonkin verran vielä liiketilan muutoksia 2019, eli noin 4 vuotta oltiin takana olevassa isossa liikekeskuksessa urakoimassa. Meillä pääurakoitsijana Sami on ollut alihankkijana ja
ollaan tehty isoja kauppoja puhelimitse ja homma on pitänyt ja mitä luvataan, se tehdään, eli pysytään aikataulussa, hinnat pitää ja toimintatavat muutenkin ja jälkisiivouksineen päivineen. Niin se, että se lähti tästä takana olevasta kohteesta liikkeelle, niin se on ollut hyvä jatkumo ja ollaan tyytyväisiä tähän suhteeseen. Yksi mittavimmista muurausliike Sami Vanteen kohteista on Tampereelle vuonna 2021 valmistunut Nokia-areena. Sen valmistuminen lämmittää erityisellä tavalla entisen aktiivikiekkoilijan mieltä. Nykyään käyn 2 kertaa viikossa veteraanijäillä ja seuraan tiivisti SM-liigaa ja totta kai NHL. No me ollaan saatu uudet tilat Nokia-areenaan, semmoiset tilat, jotka kestää koko vertailun koko maailmassa, kun puhutaan jääkiekkojoukkueesta. Että on se sitten NHL tai Euroopan huippuliigat, niin Tampereella tällä hetkellä joukkueiden tilat on ihan niin kuin huippuluokkaa. Hyvä valmentaminen ja johtaminen on monipuolista ihmisten kohtaamista, jossa tavoitteena on koko aika saada ihmisistä parasta irti. Varsinkin huippu-urheilussa se on arjessa se päämäärä, että jokainen pelaaja ja tiimin jäsen niin pystyisi tuomaan sen parhaan osaamisensa koko ajan ja kehittymään. 2010-luvulla muurausliike Sami Vanteen toiminta on laajentunut valtakunnalliseksi. Mittavia työmaita on riittänyt kaikissa suurissa ja keskisuurissa kaupungeissa, myös pääkaupunkiseudulla, erityisesti sairaalarakentamisessa. Nyt me ollaan täällä Meilahdessa ja tänne me ollaan tehty 4 sairaalaa. Siltasairaala, Kolmiosairaala, Puistosairaala ja sitten tämä takana oleva lastensairaala. Tämä lastensairaala, kun lähti tulemaan niin kuin julkisuudessa esiin ja siitä rupesi tulee ensimmäisiä niin kuin speksejä, niin koskettavinta oli, ainakin minulle oli se, että yrityksemme silloinen luottamusmies Mika Skyttä soitti ja ilmoitti, että nyt olisi olla poikien kanssa puhuttu, että olisi hyvä olla mukana tässä hankkeessa. Ja se jotenkin kolahti ja myös sitten Turun päästä toimitusjohtajamme oli samaa mieltä ja sitten me tehtiin kaikkemme, että saataisiin tämä kilpailukykyiseksi ja kannattavaksi urakaksi ja tehtiin sen mukainen tarjous ja SRVlle se kelpasi ja tämä oli semmoinen hyvä homma, että oltiin tekemässä semmoista kansallista hyvää. Me ollaan tehty tähän Suomen maahan niin aika monta sairaalaa, että Helsingistä Ouluun ja Joensuusta Seinäjoelle ja Turku ja Tampere ja Kuopio ja kaikki nämä isot paikkakunnat. Espoon Otaniemessä muurausliike Sami Vanne on tehnyt yhtäjaksoisesti töitä jo 10 vuoden ajan. Eli tätä Aalton yliopistoa ruvettiin muuraamaan 2016-2018 ja tässähän nyt erikoisuutena oli se, että tässä nyt on aika lailla vähän sellaista perusseinää, että tämä on tämmöistä koristeellista muurausta pääsääntöisesti tietyllä tavalla koko rakennus. Ja se asetti erityiset haasteet. Tämä oli vielä osui talvikaudelle, eli tilaajallakin oli omat vaateensa, että saatiin muuraus onnistumaan. Ja sitten väliseinät muurattiin kahia ihan mittava määrä. No me ollaan tässä Otaniemessä oltu paljon töissä ja muuraamassa. Me ollaan tehty tänne mittatekniikan keskusta ja Teknopolista ja Open Innovation House tuohon tehtiin viimeksi ja hotellia ja ollaan oltu tässä näin viimeisen 10 vuoden aikana vähän niin kuin vuosittain töissä. Kyllä muurarit joutuivat tekemään kovan työn, että saatiin onnistunut tulos. Ja täytyy myöskin tuoda esille, että kyllä tilaaja hoiti tässä kohteessa tuon talvityövelvoitteen tosi hienosti. Yhtiön merkittävimpiin töihin kuuluu myös Olympiastadionin peruskorjaus. Ollaan tässä Olympiastadionilla
Suomen urheilun pyhätössä ja tätä me ruvettiin tekemään ajalla 2017-2019. Täällä oli 4 eri vaihetta, eli oli tuonne maan alle liikuntakeskus ja logistiikkakeskus ja sitten oli toi tornin rakennuksessa museopuoli ja sitten tämä itse stadion niin saneerauspuolena. Haasteellisin paikka on ilman muuta nämä julkisivun noiden ikkunoiden alla olevat niin kuin saneerattavat pystytiilin kahimuuraukset. Niin kuin ammattimiesten ammattityön jälki näkyy niissä. Kaiken kaikkiaan niin näistä meidän kohteista niin kyllä tämä on ollut ihan selkeästi haastavin kohde. Ainoana alansa yrityksenä Suomessa muurausliike Sami Vanne on toteuttanut myös omaperusteisia asuinrakennuskohteita. Yhtiön harkkokerrostalojen asunnot ovat tavoiteltuja ostokohteita. Ne ovat osa muurausliike Sami Vanteen toimintaa myös tulevaisuudessa. Siitä pitävät huolen jo nuoruudessa muurausalaan tottuneet veljekset, joille hyvin tehty työ on kunnia-asia. Joo. No, se on silloin hyvä laatu, kun tilaaja ottaa sen laakista vastaan. Niin, ja sitten tavallaan hyvällä omatunnolla Niin, se itse luovuttaa se eteenpäin. mun mielestä se niinku vanhan liiton kaverina pitäisi olla sillä lailla, että sä teet jonkun kohteen ja muuraat sen ja sit sä ajat ohi ja sä katsot, että toikin tuli tehty, eikä se, että sä ajat ohi ja sä katselet tuonne toiselle puolelle, että äkkiä ohi tästä näin. Että oman työn kunnioitus. Et kyllä sitä oli aina tilipäivällä, että mistä ne saatiin ne rahat kasaan, että sai pojat tilissä, mutta Ja pitkää päivää ja reissuhommia. ei voi kuin ihmetellä, miten sitä on nuorena jaksanut niin kauheasti. Niin. Kyllä. Pitäisiköhän vähän juhliin näitä pyöreitä? Niin, ja sitten siitä mä oon ainakin ylpeä, että kyllä näin jälkeenpäin, niin ollaanhan me kyllä monta kaveria saatettu tähän harrastuksen pariin. Niin jokuhan voisi sanoa, että muuraaminen on mukava harrastus. Että Joo, no kyllä mä nyt ensisijaisesti on tosi ylpeä meidän omista pojista, pakko sanoa. No juu, sua nyt ei sieltä työmaalta saa pois pidetty. Oho. Eikö se ollut siinä? Ihan älytön juttu.